Salipäni liikan puolivälierissä Happeen TPS 22 minuuttia ja siellä Happeen johdossa 2-1. Jatketaan tätä puolivälierä-sarjan ensimmäistä kamppailua JYP HPK Jyväskylässä. Vierasjoukkue komennossa avauserän jälkeen. Miklik. Levitys toiselle puolelle. Louhivaara tulee hyökkäysalueelle sisään. Laukaus. Larmi katsoo. Se menee hanskan puolelta ohi. Ja menee myöskin kaukalosta yli, joten tästä pelikatko. Michel Miklik. Runkosarjassa muistetaan tammikuulta se kova pamaus täällä Jyväskylässä, kun Joe Finlin taklaus osui kohdilleen. 13. päivä tammikuuta kumahti. Hieman Hannu Jortikkamaista elekieltä. Antti Pennaselta. 50 sekuntia rangaistusta jäljellä. Tavi. JYP vaihtaa ylivoimamiehitystään myös. Nyt lähtee pyörittämään tätä tivolia Hansi Löfman. Antaa kiekon Miklikille. Slovakki hyökkääjä on siinä laidassa. Pelaa siitä maalin kulmalta. Ja nyt on sitten Tuppurainen tuossa maalin edustalla tykin ruokana. Sinne ei vielä syöttöä tule. Niku levittää Löfmanille. Löfman keskustaan. Tuppurainen! Aivan avopaikka, mutta kiekko suoraan päin Emil Larmia. Löfman, Miklik! Laukaus epäonnistuu. Liigastudion ensimmäisellä erätauollahan kuultiin myöskin erittäin ansiokas Vesa Rantasen ja Juuso Riksmanin keskustelu, analyysi, minkälainen maalivahti Emil Larmi on. Kun nyt tulee Niko Kapanen. Kapanen pistää Lehtivuorelle. Lehtivuori laukoo! Ja laukoo kiekon alanahkaan! 2-0! Mikä kääntö? Mikä suora hyökkäys? Niko Kapanen jakaa ja Joonas Lehtivuori on paukuttanut nyt tähän ensimmäiseen otteluun. Tehot 1+1. Kyllä viimeistelee HPK. Viimeistelee jäätävällä prosentilla. 56 pelattu ottelu toista erää, kun Lehtivuori pamauttaa sellaisen pommin. Katsokaa kääntöä, Kapanen, Lehtivuori ja pam, kiekkomaaliin. 0-2. Nyt mennään liigan mainoskatkolle ja jatketaan Jyväskylässä kohta. Nyt vauhtii Michel Miklik. Miklik tulee, hakee itse laukauksen! Ja laukoo niin, että JYP tulee tähän peliin mukaan. On se melkoinen seppä maalinteossa myöskin tämä slovakin hyökkääjä. Se lähtee jotenkin niin kevyesti ja kauniisti. Ja tässä ei enää sitten Emil Larmikaan ole esteenä. Tämä puolivälierä-sarjan ensimmäinen ottelu on jälleen uudessa moodissa. Maalitekijänä Michel Miklik ja numerot 1-1. Siitä katsokaa tätä. Ei ole mitään maskia, se menee ehkä hieman helposti myöskin Larmin selän taakse, koska ei siinä Mattias Porsella yhtään tee maskia vaarattomasta kulmasta, mutta rannelaukaus, se on tarkka. Ja nyt tulee sitten seuraava JYPin hyökkäys, onko ketsuppipullo auki? Ei ainakaan Tuppuraisen osalta tule vielä yhtään heitsiä purkista. Nopeasti aloitusta käyntiin, saadaan teknojumppa pois taustalta. Larmi seisoo tuossa etutolpalla, eikä lähde siitä aavistamaan, ei lähde pilkkihommiin. Ja Tavi toteaa, että ne vielä saa yrittää. Ja totta kai vanhat kunnon läpsyttimet, jotka jakavat mielipiteitä läpi kiekko Suomen. Nimittäin Palve, joka on Palokan kiekon kasvattaja, on luonnollisesti pelannut aikoinaan uransa ensimmäiset liigaottelut JYPissä. Pelasi kausien 2012-2014 aikana yhteensä 4 ottelua JYPin riveissä. Siitä laidasta hieman käsikynkkää nappaa. Pyytää vesivehmaan jenkkaan Tuppuraisen. Tuppurainen ei lähde. Niku. Siitä jälleen takatukka hulmuten lähtee Niku liikkeelle. Huono on syöttö. Siihen pääsee Niko Kapanen väliin, antaa siihen oman maalin eteen ja Lehtivuori purkaa. Suomela ottaa löysät pois, laukoo, kiekko pomppii, Lehtivuori saa siinä vähän osumaa, irvistää, joutuu nyt jatkamaan kivun kanssa, kun Kalteva niittaa ja Larmi torjuu. Nättinen, turkulainen, pelaa siihen maalin kulmalle, Hytönen ei pääse napauttamaan, Palve. Purkukiekko epäonnistuu, Kapanen potkii eteenpäin ja Palve toisella yrityksellä selvittää, HPK saa vaihdettua alivoimanelikkoaan. Aloitusvoiton ottaa Otto Paajanen. Hyvä kiekon riisto päädyssä ja siitä tulee paikka etukulmaan kohti. Kiekko on maalissa, mutta välittömästi kaukokari levittää kätensä. Ja jälleen mennään sitten pieneen painituokioon. Niin.
Janne Tavi napauttaa kiekon reboundista sisään. Tuo oli ihan mielenkiintoinen hidastus, koska näytti siltä, että se ei ollut Larmin hallussa sitten kuitenkaan. Mutta Kaukokari tekee tuomionsa siinä tilanteessa ja näyttää välittömästi, että maalia ei hyväksytä. Ja Valkanainen käynnistää Jypin seuraavaa hyökkäystä nyt viiveen kautta. Siitä laidalta sisään Tuomas Pihlman polkee. Mikkilä ottaa mieltä vauhtia pois ja sitten tulee kova taklaus päätyyn. HPK tästä kuitenkin selviää. Salmio taklaa, mutta nyt on vauhdissa jälleen Manninen. Sitten Turunen pelaa maalin eteen ja Manninen rystypuolelta pääsee ylittämään. Nyt Olkinuora selvittää. Niklas Hagman käy siinä keskustelut Nolan Jonkmanin kanssa. Hagman voi todeta, että kuules Kanadan mörkö. Kenellä niitä NHL-otteluita oli vyöllä enemmän? Minulla niitä on 770. Siihen Jonkman vastaa, että hieman vähemmän, koska niitä on 76. Paajanen painaa hyökkäysalueelle, mukaan tulee Lahti. Lahti kääntää keskustaan ja nyt menee sitten todella kauniiksi. Paajanen rystypuolelta ei onnistu läheltä maalia ja siinä on purkupaikka. Ja siinä myöskin Salmio onnistuu. Vielä HPK yrittää saada yhden vetopaikan. 10 sekuntia vajaat jäljellä. Löfman kamppailee laidassa ja siellä on sitten kova kasa miehiä. Kiekko tulee toiseen kulmaan. Kuukka. Ja tämä tarkoittaa sitä, että 40 minuuttia on pelattu täyteen. Vierasjoukkue HPK johtaa edelleen. Nyt lukemat taululla JYP 1, HPK 2. Katseet kääntyy Sanomatalon suuntaan. Ja siellä Tuomas Nyholm on varmasti valmiina ottamaan homman haltuun, joten annamme täältä puheen sinne.